Paljonko ne maksaa? Vähän riippuu. Onko tää hauki? Oho, tuliko nyt? Ei kyllä tää on ahven. Mutta oota, se tulee venne alle. Tää on vissi vähän isompi ahven. Oi ei. Ota kun pystyt olla nimittelyt on tuolla meininkiä. Mikä kala tää on? Tää hauki. Ja tämä taitaa olla hauki. Ui kun se menee tonne venneen alle. Ui vittu se on, mua pelottaa, se on niin iso. Oho. Aha. Oh my god, mua pelottaa. Nyt tulee hyvä kokoinen. Tai siis tommonen niinku ruokakala. No joo. Sitten että editoida nämä mun tyhmät puheet pois myöskin. Ei saa, pitää vaan kuulla semmoista. Ala puhumaan jotenkin Savon murretta, niin kukaan ei saa tietää, kuka se on. Oi! Katso! Kuka tarvii haavia? Se hyppäsi siitä mennessä. Hyppäskö se tänne? Joo, se hyppäsi itse. Ei ensimmäinen kerta ikinä kala hyppää itse tuota vennessä. Mä luulen, että se on niin iso, että... Mut onhan toi on tosi hyvän kokoinen, niinku ruuaksi. On. Tää on just mitä me haetaan. Ei liian iso, ei liian pieni. Mitäs sä meinaat sille tehdä? Joko sä tapoit sen? Pitäis tappaa, kun se pyssy. Ui saakeli, että sillä on voima. Mistä toi tuli toi veri? Hauesta. Se on semmonen lähemmäs 2 kiloinen.